tasainen lähtö kaikilla. Suharrivet Reluar jäävät hieman, mutta muut kamppailevat rinta rinnan. Tulisessa tempossa taistelee 4 valkoista ja 2 värillistä miestä voitosta. Maalinauho katkesi, mutta kuka oli ensimmäinen? Prinssi Värtsilkin näyttää epätietoista. Valokuvaajat piirittävät suosikkinsa Mastinin. Hän oli voittaja. Palkintotuomarit pohtivat kiihkeänä järjestystä. Vasta maalikamera ratkaisee jutun. Remigino, McKinley, Bailey. Oletteko samaa mieltä? Katsotaanpa vielä. 6. Oikein oli. Onneksi olkoon vaan, Remigino. Thank you.